Niin taas vähän tämmöstä kasausvideota. Kaveri vaihto mangin tosiaan tossa eilen derbiin. Se tekniikkana on tämmönen 80 pidalot. Aika uusi. Mutta mäntä on ottaa kyllä osumaan tuohon. Tuo pitää tosta ottaa pois ja sitten vähän pyöristää tästä kulmaa. Ja sitten muuta tekniikkaa on pidalotin PVL. Sitten TPRV Force 3 ja Highclove imukoulu. Tässä tosiaan oli vikaa, että oli jäänyt kutos vaihtelee jumiin, mutta ei täällä kyllä mitään rikkinästä näyttänyt olevaa, että varmaan kasausvirhe tai sitten vaan ainakin tuolla moottorissa on tosi paljon kaikkea likaa ja metallisilppua. Tää putsata sitten kasataan tuolla. Tosiaan 4-5 iskun kammella. Airsolin kampi. 160 levyt, 5-levyinen ja ihan vitun jääkät joustot. Euro 2 ja no, sen noita osia tuolla ultraäänipesurilla, niin ei oo mitään likaa. Juu, vaihteesta kiinni. Ei vittula. Uusi yritys. No niin, uusi yritys. No nyt. Sitten hoitan täältä näin. Toinen tommonen toppi. Tappi siellä. Noin. Sitten vähän lyhyempi tämmönen siirpeä. No. Sitten tarvitaan vähän öljyä. Vähän öljyä sinne. Vittu se vuoro. Stefaa ja ensiöra taas kiinni ja välirataa sitten vaikka tosta kytkin kruunun. On se uppois. Joo, sit seuraavaksi sitten kasvan kytkin. No.
seuraavaksi pitäis laittaa ennakkoja. Kuuluu varmaan kovempaa tai joku radioita täytyy puheen. Joo, vittu... Skui... Skuissi on joku 0,80 about. On vittu hiljaa, no niin. Sitten laitan ennakko, se oli joku 6 milliä ja... Männänrenkaan välissä oli vittu 0,50, että ihan vittu väliä, mutta... Vetoja. Vetoja perkele. Joo, seuraavaksi ennakko ja sitten läpäät ja sitten kiinni. Joo.